Morjesta moro kaikille! Joujable täällä taas Aromi-kanavalla. Ja ilmeisesti Aromi poisti videonsa semmoisesta syystä kuin... No jaa, se poisti videonsa sieltä, en tiedä miksi. Kerros miksi sä poistit? En mä tiedä. No niin, se tekee uuden sinne kyllä. Mutta nyt on taas mun videon vuoro täällä näin. Mikusta. Älä hirveästi hämättää taustalla, kun mä yritän tehdä kommentaarioon, se häiritsee minua enemmän, jos muita ei häirittää. Mikusta Mutta joo, mä ajattelin, että mäkin pistän nyt Happy Wheelsia kehiin, koska äsken ei saatu toimintaa Ace of Spadesa kokeilin omalle kanavalle tehdä. Joo. Ja se lataa sitä videoa tuolla tälläkin hetkellä, Rendering Project. 100% oli sitä impossible tai possible. Ahaa, siinä on pommi. Elikkä joo. Ahaa, nyt saatiin toi pommi tuolta tulee pois. Eikö toi? No ai, se on toinenkin. Oota. Ai, aika taidekas. Joo. Kyllä minä osaan kato tästä. Sitten turpa kiinni. Mikä tää? 99,9% impossible. Minä päästä. Jaa. Mutta nyt jos onnistus. Täällä otan rynkyin. Turpa kiinni siinä, eikö sä ymmärrä mitä kummin? Eikä muka päässyt läpi hästäkään. Nyt etsitään joku semmonen hyvä, semmonen oikein niinku hyvä. Don't move! Nää on aika hieno mun mielestä, koska katsotaan nyt yksi tämmönen. Ei saa liikkua. Don't move! Okei. Wait. Jotenkin pitää kerätä 102 tommosta jutuskaa tämmöstä kolikkoa, että pääsee läpi. 29, 30, 31, 32, 30, 40 tulee. En päässyt tonne. Eikä tonne. Revi siitä, että mulla on 8 tappaa 11 kuolemaa. Vähän paska. Ja älä huuda vittu kun mä teen kommentaryy. Kerpelä. Aika hyvin. Aika hieno oli kyllä, pakko myöntää, oli vähän hiljaa. Ja sit kun toi yksi ei saa pitää päällä se kiinni, vaikka kuinka käskee. Nyt mennään Minecraftiin, mitä tässä pitää tehdä? Lagaan nyt vielä, no niin. Ahaa, tää on mun hieno base täällä näköjään. Siellä on uunissa paistuu kanaset ja possut ja... Pekoni, toi on... Erottiin kana. Nyt tätä Color Hammer Style, En halua mainaamaan. Kiitos. Hienosti vääntö toi keppi by the way. UPV! Tupla! Suoraan kiven päälle. Onko se taitava? Kunnon freerunner. Sitten mennään täältä. Pitää olla hiakka, voi tulla joskus niskaan. Se on tosi vaarallista. Tai se ei. On vaarallista. Ja siinä kooli. Hei, Jobi. Se turpaas. Kato, mä oon kreatiivimodessa, ei voi tappaa mua. Sitten teet vagaati. Haha. Meni isyys tolta kaverilta. Musta tuntuu, että toi ei kuitenkaan muija oo. Nyt se rupes sekoria tässä. Ei väkisi. No, se päästään pois sieltä. Antti vetää täällä pumppiksi. En halua! Jaa. Osuin sitten kuitenkin. Hyvä huuta, en halua. No. Noin. Se creeperi ehkä. Siihen ei mennä yhtä heltti tänne. Creative mode.
Siellä sä pärjäsit. 82 sekuntia 76 10 100 000 miljoonasosaa. Ihan sama. Sadasosa luulisin. No taas joku muu, kuten Bogostik Man. Hei, Wheelchair Guy. Tää on aika kova. Ai että. Tosiaan vähän kestää tää kun tulee tää loading levels. 5 minuuttia kuvailtu, kyllä vielä vähän voi kuvailla. Ja voi olla, että mä teen vielä toisen heti perään tähän mikä tää on. Niin kuka on paska, niin kuka? Niin. Kuolin snipun. Joo, tosiaan, sori, mä härstin tota, kun toi väitti mua paaskaksi, kun mä kuolin. Mulla oli Riot Shieldia. Toi ite kuolin, toi mossa. Ja tosiaan, no mikäs tässä nyt? No niin, menihän se. Police car demo. Press up to go forward. Nyt mennään. No, olipas hieno. Hohoja. Joo. Mitäköhän mä selitin? Tuo huono Mulla on häksit. Joo, onko sulla häksit? Vittu se on nyyppää. Eikö sulla mitään häksejä se? Hiukan se olisi noloa, jos sulla olisi. Pakko myöntää. Mutta mitäs tää sekoittaa mun kaveri tässä? Mitä tää tekee? Turpa kiinni, Joonas. Mä tein kommentoria, pidä sä pääskin. Sillä on mulla kerrankin vielä tulee, mä lyön sua. Mä kato hiljaa pysy. Oho! Vaikka tällä yritetään, piti zetaa painaa. Voi helvetti. Aha, on. Kiltimeni. No oikeesti nykyään nää onhan paskaa mun mielestä sillä lailla, kun haluais mennä eteenpäin. Tää ei oo kerran tehnyt, mut mun on pakko tehdä toisen kerran, koska tää on hauska. Okei. Päkkäri. Toinen päkkäri. Tuleeko dupla? Ei. Poika kuoli. Ei kun käsi lähti irti. Irtoa typeräkäsi. Irtoa! Irtoa! Päästä mun irti, kiitos. Tehdään tälleen. Oe. Poika, sori. Kuole paska. Pientä cheat. Oho! Kässes. Päätti olla. Kyblevägeri. No. Pakko mennä uudestaan. Vois lopettaa tän jälkeen vaikka onkohan mä tehnyt tää Rami-kanavalle jotain läpin. Antti Ovna. Ja mä voisin tehdä muuten semmosen peliarvostelun tossa nytten yksin. Koska se on mun mielestä ihan hauskaa. Nyt ei tarvii niinku toisen mielipidettä kysyä. Mutta tosiaan käykää tsekkaamassa ne pelit aikaisemmat mitä mä arvosteltiin viime peliarvosteluissa. Ja laikatkaa, subscribeatkaa, jos haluatte lisää tälle kanavalle. Ja menkää tsekkaa mun kanava AOSJ:nä Jable. Ja noin. 37 sekuntia, 13 sekuntia. Menkää tsekkaa mun kanava. Ja laikatkaa, subscribeatkaa niistä videoista ja tällaista jos pidätte. Mut joo, se ois mun osalta morjes ensi kertaan.